Hyvää päivää, minä olen Jurpo Jarppinen. Rockstari tietää, miten hallitaan ihmisiä työpaikoille ja sen avulla voidaan tehdä tämmösiä hienoja simulaattoreita pikkulapsille. Red Dead Redemption 2 lopettavain himulaattori opettaa pelaajalle, miten käyttäydytään maatiloilla halimalla lantepaukkoja suoraan päin sydämiin opettavaisella tavalla. Ja ne myös antaa teille kahvirahaa kaupan päälle hyvin inhimillisellä tavalla. Tän juhlamokka kahvi on erittäin hyvää. Tämä on semmonen hyvä simulaattori, joka saa teidät tuntemaan itsenne villiksi ja vapaaksi. Hyvin ihanalla tavalla, etenkin silloin kun tiputte kalliolta alas, hyvin opettavaisella tavalla. Ja kuten huomaatte, niin tuo Arthur on vielä elossa, se lentää kuuhun asti. Tässä pelissä ei ole tipan tippaakaan väkivaltaa, ja sen ansiosta tämä peli soveltuu 8-vuotiaille. Wow, miten sikamakeeta! Nenu kiinni! Joo, mä oon jo hiljaa.